Niin tätä. Tää tästä molemmat. Joo. No, tän Omistaa 2 tyyppiä. Täällä on 2 ihmistä. Minä ja sit toi tyyppi. Jotain. mistä minä tiedän mitä mä sanon? No just toi tyyppi. No juuri niin, minä tiedän. No niin, meillä on 2 tyyppiä. Me ei näytetä tyyppejä. Laitetaan tähän kuvaan. Ottakaa hetki. Noin, mä laitoin tällainen statuseen. Vaihtaanko animaatio? Joo. Meillä on tää. Joo. Me tehtiin uusi leffa, saatte mennä kattoo sen nimi on Salainen rikos. 1. Eli... Minä on tätä videoa. Okei, me jätin tänne. Tää on mut. Tää on minä. Joo. Eikö se oo hieno? Kuka teki? Ja sitten tää on toi meidän kaveri. Tää on Peppo. Tää on meidän kaveri, joka on tässä vieressä. Moi taas. Moi. Se on niinku bad girl. Joo, tosi. Ja tää on muuten mun toinen tyyppi. Onhan mainosti kerta. Tämä Karolen Ykakonen. Mä ehkä on nyt vähän aikaa. Koska jos... Hei, voitais arpoa toikki. Joo. Näin. Anni, ylös aikaa kätestä. Työ ihan minne vaan. Joo. Otan yhden kirjaimen. Pitää ottaa 2. Okei. Okay. Se tuli vaan H. Mä voin. Mä katon. Joo, ei. Pitää olla kaveri. No ota toi minun kaverit ja sit siihen sellainen. Kun ei saa olla. No ihan sama. YT. Hyi. Kun me ei tiedä niin. No. Otetaan tästä etusivulta. Otetaan ihan tälleen. Annetaan tästä. Miksi me ei oteta silleen? Tälleen vaan. No joo. Toi. Yrjöllä lahja. Okei. Yrjö 1, 2, 3, 7. Me saatiin lahja. Saatiinko? Toinenkin lahja. Jää. Tälle ei toivoa mitään anta, niin. Katsotaan nää meidän lahjat. Sori äänettä vähän kuvailla. Elia XXX. Vähän ihanat. Joo, no oikeesti. Kiitos. Ei voi nyt antaa niin muuta. Delia XX. Mitä meikkiä? No joo, meillä näet vähän liikaa jo. Kiitti Malla Hokkonen 1. Se on sen seinässä. Me just katsottiin pari videota. Okei, sit seuraava toikka.
Se rikuttaa vähän tyylä. Okei, mennään seuraavaksi. Tossa. Big. Big, big. Big, big, big. Big, big. Annetaanko vaikka Joo. aina kengät? Joo, kengät. Vaikka. Halvimmat sneakersit. Eli niinku hiippa. Vielä yksi takka. Se on niinku tää Mystic Cake. Eikö se oo? Se oli täällä. Joo. Tää on meidän pesu. Ja mitä annetaan? Joo. Kun 1100, niin Joo, se ei kanneta. Me varmaan lopetetaan. Laitetaan tähän tämän. Otetaan. Me saatiin taas lahjatulta Delia XXXltä. Jotkut hiukset varmaan. Ei, musta työ vaateet. Eikö vielä hiukset? Ihanat. Jee. Oikeastaan. Eli vielä Delia XXX. Kiitti oikeasti. Ja Jassu 580. Okei. Fun face. Joo, kiitti. Mut me lopetetaan tähän. Mitä sä? Joo, heippa. Moikka. Toi vastas okei, mut joo, moikka.